niin, terve vaan kaikille. Taas pitkästä aikaa. Sitähän varmaan ollaan taas, eikä varmaan vaan osa varmaan huomaa, että maisema takana on hiukan erilainen kuin mitä normaalissa videoissa on. Eli sitähän ollaan taas Lapin maisemissa. Nitsijärvellä ollaan samassa paikassa, mistä lähdettiin silloin pari vuotta sitten kanootilla tuonne Vätsärin päin, niin nyt tehdään vähän samanlainen reissu niin hiihtämällä. Se on 1,5 tuntia on hiihtänyt jo autolta tätä kelekkaeläkkeä myöten. Ja se nyt vähän tuli vähän aikaa istahan ja aloitellaan tätä videota. Elikkä nyt tossa semmoinen 10 päivää osi vapaata. Katsotaan miten pitkään sitä täällä erämaassa viihytään tällä kertaa. Tarkoituksena olisi vaellella tai hiihellä ja pilikkiä ja rentoutua ja pilikkiä ja yhden kerran vielä pilikkiä. Ihan tämmönen pikkuinen irtiotto arjesta tosiaan tehdä. Mutta ei siinä. Tervetuloa vaan Völjyyn kaikki ja katsotaan minkälainen video. Tänään mä teen pari videota tältä reissulta, tätä kuitenkin mahtaa tulla tätä kuvaa niin paljon, että helpompi niin. Mutta ei siinä, tervetuloa vaan ja toivotaan jo nyt, että jos tästä joku kalaan saisi. Nyt ollaan melkein kuukautta myöhemmin, että mitä viime talvena täällä, niin jospa se kalahis syösi paremmin. Mutta ei siinä, minä jatkan taukoa, kohta lähdetään hiihtämään ja vähän matkaa hiihellä ja pystytetään leiriä. Ruvetaan kahtomaan sitä hommaa. Tunti taas hiihetty. 4 kohta on kello. Päästiin tuosta Nitsijärveltä pois justiinsa kannasta myöten tähän Inarijärven puolelle nyt ja tästä sitten jatketaan vielä. Syö vähän välipallaa, niin pikkusen matkaa tuonne päin. Mä mennään siitä samasta paikasta, missä se kanootin vetoontie silloin toissa kesänä, niin siitä jatketaan yli sitten vielä. Tosiaankin. Vieläkö tämä on? Taitaa tämä vielä olla Nitsijärven puolta. Tekeekö he vaan leikkiä? Ei, kyllä tämä minusta Inaria on jo. No kuitenkin niin jatketaan tuosta tuonne päin ja pikkusen haukotaan välipalloa. Välillä aurinko paistelee jo okkesilla lämpimästi. Muutenkin kylmä tuuli on, vaikka etelällä on. Kylläpä se on mukava olla taas täällä. Varsinkin nyt kun kevät on jo kuitenkin näin pitkällä, että järvi on kierrällä ja alkaa pälävyä näkymään tai olemaan jo niin mukavasti, että täällä pääsee ihan valjasta maatakin kulkemaan. Se on oikein mukava ja tässä mietitty, jos vielä muutaman tai vähän aikaa jaksaisin hiihtää tuonne päin, niin mulla kuitenkin se Kota on matkassa, se uusi Nova ja mutta näistä miettii, huomenna pitäisi olla vielä ihan hyvää keli. Tää onkin hyvää keli ja sopivan paikan kahtelisin, niin tähän Pälävelle 3-kolmonen tarppi matkassa, niin tekisin sitä tarpista
pääsi sinänsä pikkusen joutuisammin sitten huomenna sitä matkaa taittamaan. Vaikka ei se kyllä tosi nopea se on purkaa ja pystyttää se kotahin, mutta ihan välttämättä kun Pälävelle pääsisi nukkumaan, niin se osio niin sellainen niinku mukava, niin sen tautta. Jos se laavu kasaisi. Siinä sitten kerkiäisi vielä tänä iltana vähän pilkkiä. Sehän tässä ihan pikkuinen polttelu kanssa. Tuo kelekkareitti mennään, jos mä sitä oon hiihtänyt tänne ja se mennään tuossa ihan vieressä. Keretäänkö tässä nuo leivät pojilla hyvin syöpästään tosiaan ihan pikkusen väliateriaa, niin jatketaan sitten matkaa tuonne päin. No niin, tervetuloa minun tämän päivän leiriini. Minä tässä viiden akkaan lopettelin hiihtämisen. Tunnin minä hiihin tuolta vielä, missä sen lounaan söin. Niin. No, ensinnäkin siinä on minun ensi yön kotiini. Tässä sen verran oli tätä Päläveä. Ois nyt se kotahin tähän sopinut justiinsa. Mutta vähän on epätasainen tuo maasto, niin enpä kehannut siihen sitten sitä. No oisin se siihen justiinsa sopinut ihan mukavastikin vaan. Mä vaan räppäsin sitten tosiaan tuommoisen sitä tarpista. Tuohon on ihan hyvä yhdelle yölle. Ja sitten tässähän on hyvät palvelut minulla lähellä. Ensinnäkin tässä on maisema-ikkuna tässä minun asunnossa. Juokseva vesi on tuossa 500 metrin päässä, missä siinä jokipätkä on tai koski, niin sieltä jos jaksaa hakia tai tekee reijän tuohon, niin siitä saadaan heti vettä. Minulla on sähköt tässä huushollissa, eli omavarainen aurinkovoimala. No, mobiilipuhelimeni nyt latautumassa. Muutenkin oikein mukavan näköinen paikka. Minä kyllä tykkään tästä. Kalastusmahdollisuudet alkaa heti tuosta rinteestä. Tietää, että tämä on varmasti aika äkkijyrkkä tuo ranta, niin päästään hyvästi kalastelemaan. Pitäisi taas vähän välipallaa ja sitten lähteä vähäksi aikaa pilkkiä nykyttämään järvelle. Eli tämä on vielä Nitsijärveä. Siellä kuuluu joku kelkkaileva. Näkyykin. Eli se kelekkareitti menee tuosta ihan. Eli nyt ollaan tässä niinku Nitsijärven ja Inarijärven välisessä. Oliko tämä Kotakangas nimeltään. Tuossa olisi Kotajärvi, olisi tuossa ihan vieressä, mutta pilkitään tässä Nitsissä. Tässä on ihan mukavan näköinen tämä. Ja itse asiassa tuolla on pilikkinyt paikallisetkin, niin se on ihan hyvä indikaattori siitä, että siinä saattaa olla kalapaikkoja muutenkin. Mutta tässä tosiaan tämä yö nyt ruvetaan asustelemaan ja päästään räkittäpä mukavasti tuo aurinko. Tässä ollaan tämä yö. Kovaa kuruttaa. Mahtaako mennä rajoituksien myötä? No, kuitenkin. Vähän syövästä ja lähdetään sitten tuohon järvelle ja katsotaan, saadaanko mitään kalaa. Siinä pitäisi Nitsissähän on taimenta rautua harria. 45 senttiä on alamitta rauvulla. Taimenella 40, 45, harrilla 30.
etes jotain. Möllykkä ahve os kanssa. Ihan mukava. No, mutta katsotaan, mitä sitä saadaan. Niin, no vanhat reijät tuolta vähän matkan päästä on käyty kokeilemassa ilman menestystä ja nyt sitten tulin tähän leiripaikasta pikkusen eteenpäin tähän toisen suuntaan tätä saaren laittaa kaarella tähän reikiä. Ehtinyt näitä matalikokuppeita, että jos joku harri sattuisi tulemaan. Mutta katsellaan. Eihän tämä ensimmäinen päivä vasta reissua, niin ei liian helpolla piäsi kalaa tulla. Aika paljon täällä on näkynyt pilikkimiehiä tuossa Nitsijärvellä heti alakkuun. Niin oli ja kyllä tuosta aina joku kelekka menee just tuonne Suolisjärvelle ja no tuosta se on. Tuossa on se venne vetopaikka, niin siitä oli jo puhetta, että tuosta päässyt eteenpäin Inarille ja Suolisjärvelle, Suolistaipaleelle asti ja siitä sitten vielä eteenpäin. Mutta kokeillaanhan tässä näin nyt muutama reikä vielä pilikkiä. Kello alkaa olemaan kuitenkin sen verran paljon 7, että tää kohta tuohon laavulle mennä ja ruvetaan ruoan tekoon ihan. No, eihän sieltä tietenkään kalaa tullut. Jo pari tuntia tuossa. 1,5 tuntia se alkaa olemaan sen verran paljon kello. Niin lähtee vähän käymään tuossa. Katsotaan pääsisikö näitä päläviä myöten kävelemään tuohon koskelle. Kovasti kuuluu kohisevan, niin mukava olisi käydä kahtomassa sitä. Niin käydään siinä ja pahalainen kun tietää meitä. Niin. Ruvetaan sitten vakkautumaan tuohon laavulle. Iltaa. Istumus tulee tsäppäisiä. Makkaraa paistasin muutama iltapalaksi. Siinähän se rupesi olemaan tämän päivän kiintiö jo ihan täällä. Harvaksi mutta on näitä päläviä täällä. Vähän joutuu kahtelemaan, että mistä kautta sitä pääsee.
pikkuhiljaa jyryyttää, niin pääsisikö sitä tuosta tuohon rinteille? Katsotaanpa. No, katsotaan sillä koskella lisää, niin miten tässä käypi. No joo, tässä on tosiaan tämä koskenpätkä. Tässä nyt on vesi melko allalla ilmeisesti. Tässä on tosiaan niin tämmönen ränni, että tästä pystyy melko isollakin veneellä laskettamaan. Sainpahan tietää vasta jälkikäteen. Oikeastaan viime kesänä. Viime kesänä tästä hommasta. Minähän uskaltanut silloin toissa kesänä tästä laskea, kun näyttää tämä on paljon pahempi, että mitä se on. Niin vettiin sitten tuosta vetotietä myöten vaan. Ei tämähän oo oikein niin luksakka olisi kanootilla laskea. Pitää seuraavan kerran kun käy tätä reittiä melomassa, niin tänne päin tullessa, niin sitten tästä laskea hurauttaa. Tää on tehty sit, jos ei uskalla ihan laskea, niin ihan tämmöset tellingit, niin saapi taluttaa venettä mennessään tuonne. Oikein niin mukava ja viksu systeemi tässä. Ja sitten vielä isommat vennet tosiaan tuosta kiskoja myötä saapi veettyä toiselle puolelle. No niin. Makkaran paistoa. Tässä oltaisiin rupiamassa ja ensinnä pikkusena niin tästä vähän tämmöisestä ei-näin-tekniikasta. Eli kun tuulee tuolta laavun takkaa, mä teen tulet ihan liian lähelle tähän laavuun, niin se kun tuulee täältä näin, niin se sitten pyörittää, kun tässä on niin sanottu ilmatilan tyhjiö, kun tuuli tuppaa menemään tuonne päin, mutta tässä kohdassa ei sitten niin paljon tuulekaan, niin sitten pyörähtää tänne, kohtaa savun ja sitten se pyörähtää niin kuin samalla vauhdilla tuolta takaseinän kautta mutkin sitten tuonne päin. Eli se on semmonen loputon noijankehä nytten minkä se pyörittää. Se olisi pitänyt tulee tehdä tuo metrin päähän. Silloin se ehkä olisi lähtenyt niin sanotusti vetämään, mutta no, nyt tässä kärvistellään täällä tuulensuojan sivussa tämä ilta. Joka kerta oppii jotain uutta. Oh, eipä se. Eipä se. Nyt onko oikein Wilhelmi chilisulatejuusto makkara. Tämä mä joskus olen syönyt niin, ja rillannut, niin tämä on ihan hyvä, vaikka pikkusen tulista onkin. Hän ihan älyttömän tulisesta itse tykkää. Tämä oli just semmonen sopivan napakka. Pari jos tässä näitä huitasisin ja istuisi vähän kyleelleen tuonne, niin se olisi jo ihan hyvä. Huomenna kuitenkin jos ihan ajoissa pääsisi lähtemään, niin 10 kilometriä, 15 kilometriä jos huomenna hiihettäisiin, niin se olisi ihan riittävästi. Tää oltais jo sitten siinä Surnuvuonolla. On se Pirkitanniemi. Näyttäisi siinä olisi yötä. Siinä olisi paljon niitä saaria ja monttuja ja karikkoja. Voisi olla ihan hyvä pilikkipaikka siinä. Mutta katsotaan miten sitä huomenna jaksaa hiihtää. Vielä ei tarvitse niin sanotusti huolehtia sitä aamukylmän aikaan lähtemisestä, kun päästään järviä myöten hiihtämään tuonne Surnuvuonolle asti päästään ihan hyvästi. Siitä sitten alkaa pikkusen se seikkailu. Että miten se hanki kantaa ja se on aika kivikkoista seutua vielä, että miten sillä pääsee hiihtämään, mutta eiköhän sitä
reitti löydetä. Ottaa oma aikansa ja jos oikein pahalta näyttää, niin heittää sukset pois ja kävelee. Jos sillä päläveä on paljon, niin se on niin pämpiä juttu. No niin, hyvää huomenta kaikille tasapuolisesti. Olemme täällä kömpytyrässä. Yöllä oli kyllä kauhistuttavan kova tuuli. Muutaman kerran heräsin ja no se tuuli kyllä vieläkin, tai tuulehan tuo vieläkin melko lailla, vaan ei enää paljon. Ei enää ihan niin paljon kuin mitä yöllä. Yöllä sitä on vielä sitten tässä aamusta pikkusen sitä on vettä ja siihenkin heräsin, mutta kuitenkin tähän mennä 10 akka ja rupesin nukkumaan, niin 9 asti sain nukuttua. Ja ihan täydet unet kyllä. Täydet unet tosiaan. No nyt se syttyy. Se on vähän tuo trangien sytyttäminen sytkärille mielenkiintoinen homma. Kahden kansi. Otan nyt tässä aamukahvitellaan ja syöpästään aamupalaa ja sitten ruvetaan purkamaan leiriä ja lähdetään hiihtämään tuonne eteenpäin. Kova tuuli tosiaan on. Tän pipo päässä hiihtämään. Kylläpä sen saapi kohta varmaan nilistä pois. Siinä on monsteri on taas pakattuna. Mulla on tuossa tuommoinen, näkyykö sitä mitään? Tuommoinen systeemi, että ahkeessa on niinku kaikki mitä tarvitsee. Päiväreppu tai pilikkireppu on tuossa päällä. Minä hommasin uuden pilikki ja jakkaran. Tai oikeastaan minä sain tuon semmoiselta firmalta kuin page.fi. Ja vähän sponsorina ja muita noita pilikkivehkeitä tänne. 50-litrainen pilikkijakkara, niin siihen sopii sitten nuo päivävehkeet ihan hyvästi. Siellä on villapaettaa, karvalakkia, trangia, onget tietysti on. Ja sitten tämän päivän lounasruoka. Niistä kun haluaa pysähtyä, niin tavoittaa muuta kuin ottaa, se on ollut remmeillä kiinni tuo reppu tuossa, niin päältä paikaltaan pois ja tauottaa ja iskettää takaisin paikoilleen, niin silloin on nopea systeemi, ahkio ei tarvitse koskea ollenkaan. Sitten sieltä löytyy kolmijalaka, jos haluaa, tai kun haluaa kuvata, niin nopea ottaa vaan tuosta ja ruveta kuvaamaan. Kamera kulkee kaulalla, tai kameralaukku mulla on tuolla vanha Visionin Kela-laukku, mikä mulla nyt on kameralaukkuna. Järkkäri otin pitkästä aikaa matkaa. Ruvetaan perehtymään vähän siihenkin tässä pitemmästä aikaa. Ja kaira on sitten tuossa päällä kanssa. Jano tulee, tai kenttäpullosta vesi loppuu, niin pukkaa reijä, ottaa vettä ja iskettää kairan takaisin kiinni. Ja semmonen pikasysteemi, tai tämmösiä niinku pikkujuttuja, jotka helpottaa arkea aika paljon. Sitten tuohon nappasin tuon aurinkopaneelin tosiaan tuohon päälle vielä. Kun lähtee hiihtämään, niin se vähän lattaa tuossa. Taas puhelinta vähän latasin, niin se sen aikaa kun mitä purin tuota leiriä, ja vaikka tämmönen puolipilivinen nyt on, niin se oli kuitenkin 5% jo ladannut sitä vähän aikaan. Kyllä se toimii ihan mukavasti. Eikä siinä isketetään reppu ahkio selkeä ja lähdetään hiihtämään, niin siitäpä se päivä lähtö käyntiin.
Aivan tyynty tuo keli kuin seinä. Aamulla semmonen tuuli oli, niin ei pysty puhettakaan, että takki päällä kehtovasi olla. No niin. Alkaapa päivän hiihdot olemaan hiiheltynä. Semmonen 15 kilometriä tunti tänä päivänä. Välillä oli vähän vastuksia, jos yritin kelekkeilläkin myöten hiihtää, niin pahimmolta aina ahkio putosi sitä kelekkeileiltä, niin kaatui ja nostin pystyyn ja vähän matkaa mentiin ja taas kaatui. Vähän siinä se vastusti, vaan muuten on kyllä tultu hyvästi tämä päivä. Lähettiinkö sitä 12 aikaa hiihtelemään, niin 15 kilometriä. Sitä on tultu 3 kilometriä tuntiin. Ihan hyvä nopeus. Yhden kerran meni vesikenkään tuossa, kun kävin kuvailemassa. Niin, petti tuo päällimmäinen kerttuus ja vähän meni syvälle tuo jalka, mutta ei siinä ole vaihtokumpparit että sieviläiset on matkassa, niin näin laitetaan kuivumaan nämä taas tuonne tuuleen, niin saa laittaa huomenna sitten kuivat kengät. Vähän aikaa elepastaa ja ruvetaan tekemään kotaa ja sitten ruvetaan tehdä päiväruoka ja lähdetään sitten ongelle. No niin, leiri on pystyssä. Siinä on sukset kuivumassa. Mulla on nyt velipojan 280 pitkät lappoon nyt tällä suomupohjalla ruokolla. No tuo suomupohja näin keväällä ahkiota vetäessä ihan hyvä. Se kun menee niin kuulalaakeriksi tuo lumi, niin siinä ei pidä tosiaan mikään muu kuin tuommoinen. Tai tietenkin jos naulan löysin läpi tuosta suksesta ja kääntäisin, niin se. Siellä on pisti rangia ruuat tekemään, en kehtaa vielä tuohon kaminaan tulia tehdä. Nopeammin tulee tuolla keinoin kuitenkin. Siellä olisi kotaa mulla pystyssä. Ei nopeastihan se tulisi tuossa nuotio tai kaminallakin, mutta enpä kehtaa, kun ei ole vielä tarvista. Illalla sitten tehdään siihen tuleet. Siellä on hyvin perinteisen näköiset systeemit. Nyt en laittanut kuin puolipohja peittoon tuosta tästä alueesta tuolla tarpilla, niin ei tarvinnut mitään kipinäsuojia tuohon hämmentää. Päivä tai illan maisemat on taas oikeastaan aika mukavat, että lisäsin vähän vaatetta tässä ruokaa tehessä. Matkassa taas tuo anorakin lisäksi tämä mikä nyt on päällä on aina hiihtäessä, tuo anorakki ja nämä Lundhaxin housut, niin sitten tämä sarkapuku on lisänä. Sarkapuku päällä olisi muuten mukava hiihtää, kun se hengittää, mutta kun se hengittää sitten niin hyvin, niin siitä menee tuuli läpi, niin
veden lämpiämmän, niin soijarouhetta siihen ja sitten lihanliemikuutio, että saadaan vähän makua. Niin tämähän mennyt ihan niinku väärä rahaa täydestä. Jos ei kehtaa sitä jauhelihaa kuivata, niin tuon kyllä pystyy korvaamaan melko pitkälle sen. Melko pitkälle sen evään, että ihan pystyy melkein suorittelemaan kyllä. Ei, hyvähän tämä on. Vaikka tietää, että täysin vegaaninen vaihto. No ei se lihanliemikuutio kyllä vegaaninen ole, mutta kuitenkin. No, syvähän tämä nyt päästään pilikin. Aika sopivasti oli vettä. Metri puolitoista. Siellä näkyisi pikkusen leiriä. Sitten kun vähän zoomataan pois, niin näkyy tosiaan nuo kalliot, minkä juuressa sitä saa asustella tänä iltana. No eihän sieltä tietenkään mitään tullut. Mutta positiivista oli, että yksi harri nähtiin ja se oli vähän aikaa siimanokassa kiinni. Tuossa kairailin näkyisikö sitä? No noita saaren ja mantereella, no 2 saarta tuossa on, niin niiden väliä ja siitä löytyi sopiva penkka ja siitä sitten pilkin, niin yksinä kattoo aventoon, niin jöskäsi. No ihan melkoinen kuitenkin oli, niin että olisi ollut, niin liitsin perään vaan. En kerennyt kunnolla antaa syyvä sen, niin eihän se siinä pysynytkään. No, nyt käppäillään tuohon leiriin ja noustaan tuonne vaaran päälle ja otetaan kuvat ja pirtin lämmitykseen sen jälkeen. Mä ajattelin huomenna pitää välipäivä, pilikkipäivä ihan. Pilikkisin noita saarten alueita.
kävisi tuossa isolla puolella kanssa. Niin huomispäivänä sitten ja ylihuomenna, huomenna on maanantai, tiistai, nostaa sitten tuonne Rautujärville. Pitääkö mennä vähän tuonnemmassa. Nostaan tosiaan sitä selää yli. Että sitten sinne päin, mutta tässä on niin hyvä leiripaikka, niin ollaan tässä nyt pari yötä ja jatketaan tosiaan ylihuomenna vasta matkaa. Vaan kylläpä se on mukava pötkötellä täällä kammiinin lämmössä. Oi kun se repii leukoja. 9 kello on. Käyttiin tosiaan vähän tuossa mäen päällä katsomassa maisemia ja nyt ollaan jo tässä majoituksen puolella. Makuuttaa ja täältä se varmaan ihan pikkusen jotain syöpästä vielä. Tänä päivänä on ollut kyllä kaikin puolin hyvä päivä. Tultiin aika kivuttomasti tuo 15 kilometriä tuolta ja melkein saatiin kalaakin ja saatiin tämä kotahi pystyy oikein mukavasti, niin ei kai tässä mitään. Mitään valitettavaa. Kelit on suosinut tosi hyvin, että pitää nyt vähän se ahki, joka se vastusti, mutta siinä kun se kaatuu, niin sekin on kun se reppu on siinä päällä tietysti, niin se nostaa sitä painopistettä, niin se kaattaa, että tuolla metään puolessa ruveta hiihtämään se reppu selässä. Vähän helpompi varmaankin. Mutta huomispäivä tosiaan tässä saa ihan lötkötellä, ei ole mitään kiirettä sitten, että mihinkään lähön kanssa. Kuivatellaan kappeeksi kaikki auhassa ja lattaillaan aurinkopaneelilla akkuja ja ladataan omat akut kanssa. Ja huomenna sitten pitää varmaan pikkusen matkaa mennä tuonne Karhusa tai tuonne Surnuvuonolle päin, ennen kuin päästään tuosta selästä yli. Ja muistaakseni se on aika jyrkkä se mäki, niin pitää katsoa vähän semmoinen sopiva kohta, että pääsee. No, pitää kantaa. Se on tuo harjanne tuossa jo melko pitkälle. Niin. Jos ei muuta, niin pitää kantaa purkaa ahkiota ja vetää sitten kevyempänä ylös sinne. Eli kantaa kokonaisuudessaan. Sepä on ylihuomisen murhe. Huomenna käy pilkittää sitten noita alueita. Tai lähialueita. Yritetään sitä harria vielä käydä tuosta kokeilemassa. Pahalainen jää vaivaamaan. No, eipä. Ruvetaan nukkumaan kohta. Huomenna uusi päivä, uudet kuijeet. Mukava päivä kuin lepopäivä. Olen nyt kuitenkin 20 kilometriä reilu tultukin. 25 kilometriä varmaan. Voidaan pitää lepopäivä. On niin paljon tätä aikaa, niin ei ole ihan joka päivä pakko liikkuakaan.
kaikille. Yön nukutti taas aikaista makiasti. Vähän oli tuommoinen alamäkipaikka, mihin oli sänkyni laittanut ne. Pari kertaa oli luisunut pois patjalta, mutta muuten ihan hyvä oli. Tässä nyt on aamupala keitetty ja kahvet on keitelty valmiiksi ja syö ja juo ja varustavutaan sitten vähän tuohon pilkkipäivään. Otetaan eväät mukaan ja lähdetään hiihtelemään noita saarenlaitoja ja käydään ensin kokeilemassa sitä eilistä harria tuosta, että vieläkö se ottaisi uudestaan. Siinäpä se tämä päivä sitten mukavasti menneekin. Tänä päivänä nyt ei mitään ihmeitä tosiaankaan tapahdu. Huomenna sitten pyritään pikkusen aikaisemmin heräämään ja jos päästäisiin vaikka aamukylmän aikaa sitten lähtemään tuonne etenemään. Katsellaan vähän se paikka, mistä päästään tuosta selän yli ja sinne Rautujärville päin. No, eipä se sen kummempaa. Ruvetaan syömään ja kahtelemaan sitten näitä hommia. Pikkuhetki kierreltiin näitä vanhoja reikiä, niin sieltähän tämmönen iski minulla koukkuun. Älähän sätkyttele enempää. Joku 40 senttinen urosharri. Se kävi kerran taas kopaasemassa ja pääsi irti, kun en tehnyt tarpeeksi kovaa vastanykyä. Mutta sitten vähän aikaa kun lirkutteli vielä lisää, niin sehän nappasi sitten. Oikein mukava aloitus tälle reissulle. Kyllä tämmönen kala oli. Mulla oli tämmönen. Kun minä vaan se vielä pikkuinen Väinömorri. Tämänkin minä sain tuolta page.filtä. Näkyy ihan hyvin toimivan kyllä harjukselle. Harjukselle tämä. Jännää hommaa tuo näköpilikintä kyllä, kun on niin kirkas vesi, niin näkee ihan hyvin, että kun se kala käy.
On kyllä mukavaa. On. Pitää kaarella tähän vielä niitä reikiä, jos tästä toinenkin harri tulisi vielä, niin sitähän saadaan sitten harria syödä iltapalaksi tänä päivänä. No, eihän sieltä lähivesiltä enää sen enempää kalaa tullutkaan, niin olikin aika sitten siirtyä isomman inarin puolelle vähän väljemmille vesille ehtimään karikoita, joiden kuppeissa sitten harria olisi saatavilla. Pikkuhetki tuossa taas pilikittiin. Puolikymmentä reikkaa kerkesin kairata ja puotin taas mormuskan sitten yhteen, niin saman tien jätkähti. Eikä ihmiset tuota sätkimistä hättäilkö, se on tainnutettu ja verestetty, niin se nykkii vielä niitä refleksejä kuoleman jälkeen. Niin tämmönen sieltä taas pamahti. Tympää kun ei kerennyt olla tää kameraa. Sitä aina alkuun joka reijalle vaihtaa sen ja kuvaa, mutta nyt ei taas sitten laitettu. Tää on komia. Tämä on pikkusen isompi vielä mikä se ensimmäinen oli, niin ai, että on makia. Makia harri taas kyllä. No, pilkitäänhän vielä ihan pikkuhetkiä. Lähdetään sitten tekemään lounasta tuonne johonkin saareen. Ja jatketaan vielä sitten onkimista ne. Ai. Nyt on mukava mieli kyllä taas. Jaha, se olisi lounastauon paikka, niin paistellaanhan vielä makkaroita, kun niitä on. Niin nopea lounasruoka. Kahvet minä tuossa jo tissaatin, niin ruvetaan kohta sitä juomaan. Kylläpä on oikeastaan mukavaa täällä. Nyt kuuluu muuan kelekan ääni tuossa vaan. Mitäpä ne siinä haettaa. Sopii ihan tänne. Mutta muuten kyllä kelin puolesta on ollut todella hyvä reissu jo vielä. Ja kalaakin on nyt saatu jo ihan tuplasti sen mitä viime reissulla. Oi. Kello on, olisikohan se 4, niin jatketaan. Ihellään vielä tuonne, kierrellään nämä Karhusaaret ja tullaan sitten takaisin tuonne leiriin. Jos onkin 6 aikoihin siellä olisi, 7 aikoihin, niin olisi ihan jepuulisi. Ja katsotaan miten täällä nyt viihytään täällä jäällä ja miten nälkä tulee. Iltapalaksi kuitenkin paistetaan harria ja pistetään se toinen suolaan ja saapi näkkilevän kanssa syö sitten graaviharjusta. Ei hullumpi sekään vaihtoehtona. Ei alakuunkaan.
No niin, tähän saavuttiin tähän leirin taas ihan mukavastikin. Ja pitäis ruveta sen toisen harrin, minkä minä tuosta heti saan, niin se minä oon jo vileeronnut ja pitää tuo siivota tuo toinen kanssa. Tässä vaan pitää ensin ottaa ja tehdä vähän huoltohommia. Tuo piippu pitää mulla nuohota. Se on kun tuota tervasta polttaa, niin tahtoo vähän nokkeutua. Kyllä se vielä varmaan tämän illan menisi, mutta onpahan se tietoanne, että se ei tuu kompala. Armeijassa sitä saa sissiteltä kammiinia koko ajan olla nuohoamassa. Tehtiin aina semmonen pilikki, millä nuohottiin, vaan pitää nyt nuohota, ottaa tuo piippu irti ja purkaa ja nuohota ihan yksitellen. Niin sitten tehdä tuleet siihen taas ja ruveta suunnittelemaan harrin paistoa. Olipas oikein kyllä mukava tuo pilkkipäivä ja antoisa, kun semmoset kalat sain, niin tämähän oli oikein mukava. Varovaisesti tein jo alkuun karttatiedusteluakin, niin huomisessa päivänä kun hiihellään siihen Rautujärvelle, niin jatketaan tuosta matkaa tuonne eteenpäin Surnuvuonolle saakka ja melkein Surnukoskelle, ja siitä lähdetään sitten korkeuskäyriä myöten pikkuhiljaa nousemaan. Siinä on kuitenkin 40 metriä nousua tulee olemaan aika lailla. Ja pitää vähän katsella semmoset loivemmat. Tästä joskus 7 kilometriä tästä erämaan läpi, mutta saattaa olla melko vaikeat 7 kilometriä, niin helpompi mennä tuota jäätä myöten se 7 kilometriä ja sitten pari kilometriä huitasta tuosta metän läpi, niin vähän omaa helpoutta ajatellen. Ruvetaanpa touhuamaan, niin kerettäni jollekin tänä iltana, niin kello on 7, niin tässähän rupeaa taas kohta maha kurnimaan. Millainen hanskat on? En tiedä miten tarkentaa, niin näkyy, niin kyllä sillä tuhkaa on melko lailla, eli nokea ja röpöä. Elikkä aloitellaanpas ilta-ateria
tuo pois tuolta taskusta ja tuolta haarukka. Mä taidan kuitenkin paistaa kaikki nämä harjukset, niin. Tulee ihan kunnon reilu iltapala siitä. Ei ole kunnollista paistilastaa, niin kokeillaan tämmöistä tekniikkaa miedolla lämpötilalla paljossa voissa, niin jos se saatais sillä lailla mukavasti tasaisesti kypsymään sitten. Minä otin tämän valupannun tähän Trangian kaveriksi, koska tuo on niin onneton tuo Trangian pannu paistaa, niin tämä taas on oikein toi talja vähän pelsiä. Oikein paljon mukavampi. Pikkusen hönkää, niin se pallaa nopeammin. Ja varovaisesti tirisee siinä. Eli harjukset on vileroitu ja vähän pistin suolaa niihin, niin laitetaan sitten ihan pikkusen vielä sitruunapippuria paistamisen jälkeen, niin tulee ihan huva. Ja pannu ei ollut ihan niin kuuma kuin. No, siinäpähän pikkuhiljaa paistuu. Sinne menee 3 palasta kerralla. Niin se on 1,5 kallaa, eli 3 pannullisella 3, 6, 9, viimeiselle jääpi 2. No, paistellaanpas näitä ja katsotaan sitten tässä kohta tätä hommaa tarkemmin. Siinä kun oli mahaan syönyt täytteen harria, niin olikin hyvä jo ruveta rauhoittumaan sille illalle alolle. Ja siinä auringonlaskua katsellessa ruvettiin kertailemaan vähän seuraavan päivän suunnitelmia ja kahtelemaan kartasta, että mistä se olisi järkevin mennä. Mutta näillä puheilla lopetellaan tämä video. Ei muuta kuin kiitoksia katsojille ja seuraavaan kertaan.